Oi, ja boom. Va? Pitää mennä alas. Ah fuck, mun olisi pitänyt muuttaa aikaa aamuks. Ku tää mun... Mä yritin tehdä niitä ihmeen. Ja nyt sä et voi kesken boss fightin, mut kun mulla on se... Sun ringi, se antaa defensea yöllä ja life regeni aamulla, mut mä paljon mieluummin otan life regeniä. Miten mä väistin ton kaiken? Mitä vittua? Adrenaliini, go! Oh, nyt oli hyvä adrenaliini damage. Mitä vittua noi ammukset oli? Mistä ne tuli? Taivaalta. Nää ne tuli alhaalta päin. No mä menin liekkitornado. Mä oon vitun tyhmä. Mi dum dum. Kolme, kaks, yks. Keibök. Mä otan paljon enemmän damagea nyt, kun se boss ei jahtaa mua yhtäkkiä. Ei, täällä on vähän viimeiselle. Jep, se teleportis mua. Nää. Ei liekki palloi. Oh, come on! Fakta oli epäonnekasta. Mä menin liekki... Okei, okay, Mä vahingossa olin taas menossa siihen liekkitornadolle. Aa, se tuli mun keskellä pyöriin. Oo. Nää, se pyörii mun keskellä. Jep, se tuli pyöriin meidän molempien keskelle vaan, mikä oli vähän whack. Oo, mä aiotin ton väärin, fuck. Oop, liekki. Tuo on erittäin paskas kohtaa. Mä tuun ottaan paljon damagea. Älä tuu mun keskelle sanoa. Nyt me kyllä eletään loveilla HP:lla. Nee, mä en esillä. No hei, se on aika alhaisella sitten. Nolla on aika pieni luku. Ai vittu. Mä aiotan mun rodin väärin sen dashin kanssa. Mä oon siis sisällä kuu. Come on, vitun nilkki! Miksi sä teleporttaat sisälle ja sitten alat spinnaa? No, face kakkona. Okei, nyt mä aiotin se oikein. Okei, mulla on adrenaliini. Go adrenaliini!
Nice damage. Ei tätä iskuu, mä en osaa väistää tätä yleensä. Ah, vatsa se tupla chargen. Bööö. Oh, me lennetään samaan suuntaan. Mä lähestyyn adrenaliinia. Ei nyt Jaron! Okei, adrenaliini go, mä tuun menettää sen muutenkin tässä kohtaa. Oh, mä oon one shot! Tää mä oon kuollut vittu. Liekit pasko. Kolme, kaks, yks. Bök. Yeah. Okei, okay, mulla on adrenaliini. Mä yritän tulla teidän lähellä. Yeah, go! Okei, okay, mä sain hyvää adrenaliinidamagea aika. Okei. Okay. Au, nyt se tekee teleporttiryntäilyä. Mulla on melkein adrenaliini taas. Go! No, mä en ehtiny! Jari, mä oon niin hyvä manipuloija. Holy fuck, toi oli hyvä. Mä vedin kolme. Hello, DJ. Put a nina back to the record, baby. And give me this shit right now.